Kiitoksia ja hyvää huomenta kaikille. Aamupäivää oikeastaan ja huomenta. Tähän aikaan kai tehdään, että useimmat teistä käynyt jo 5 lenkillä. Että niin, hyvää aamupäivää ja ilo olla täällä kanssanne. Olen ennenkin ollut aikaisempien hankkeiden yhteydessä. Joo, haastava otsikko tietysti, kun ei yhtään tiedä hallituksen kokoonpanosta varmuudella, eikä hallitusohjelmassa, mutta eihän tässä voi luottaa kuin meihin virkamiehiin, eikö niin? Me hoidetaan homma sitten, jos hallitus kompuroi, tai koko hallituksen muodostaminen. Väkeä, osaavaa väkeä on ympäri Suomen. Katsotaan joitain faktoja kuitenkin nyt tähän alkuun. Kun meillä oli tämä syvä taantuma, siis sehän oli uskomattoman syvä BKT-luvuissa. Itse asiassa niin se oli jonkun asteinen lama, jos katso tilastolukuja. Mutta työmarkkinat käyttäytyi nyt hyvin eri lailla kuin aikaisemmissa, ja tämä oli osittain myös Euroopan laajuinen ilmiö. Eli työttömyys ei pudonnut niin paljon kuin mitä bruttokansantuotteen tippuminen aikaisemman historian perusteella olisi edellyttänyt. Työtuntien määrä kyllä putosi, mutta ihmiset pysyivät suhteellisen hyvin töissä ja tekivät sitten vaan lyhyempää työpäivää. Joitain ryhmiä tämä kirpaisi, ennen kaikkea markkinoille, työmarkkinoille tulevia nuoria. Ei ollut niin helppo päästä heti töihin. Ja kyllä siellä sitten oli näitä määräaikaisia aikaisissa töissä olevia, joilta sitten katkesi nämä työsuhteet. Aiempi historia, itse asiassa noin 30 vuoden historia oli sellainen, että jos talouskasvu jäi alle 2,5%, niin työttömyys nousi. Eli nollakasvulla niin meillä olisi ollut sellainen 75 000, tai olisi niin kuin vanhan tämän regin mukaan noin 75 000 työtöntä lisää jo siinä tilanteessa. Tänä päivänä tuo itse asiassa alle 1% tuo raja, eli jos ollaan plussalla kasvussa, niin työllisyys suht hyvin säilyy, tai työttömyys ei ainakaan nouse ja vasta kun mennään negatiiviseen kasvuun, siis, niin työttömyys rupeaa lisääntymään. Mutta siinä on toinen puoli tässä asiassa sitten, että se merkitsee myöskin sitä, että kun talous kasvaa, niin työttömyys alenee hitaammin. Eli sen eteen joudutaan tekemään enemmän töitä. Ikääntyneet pysyvät tässä tilanteessa paremmin töissä kuin aikaisemmissa lamahistorioissa, taantumahistorioissa. Työnantajat eivät heittäneet ulos nyt ikääntyneitä. Ei ollut niin kuin sitä tavallaan sellaista sortamisen meininkiä, jota oli silloin 90-luvussa, jossa ikääntyneet työntekijät oli suurin piirtein spitaalisia. Ja nyt ei ollut sitä ollenkaan. Nuorten tilanne oli, niin kuin totesin, hiukan huonompi, varsinkin markkinoille tulevien nuorten, mutta se on korjaantunut itse asiassa kovaa vauhtia. Me ollaan nyt jo tällaisessa nuorisotyöttömyys, joka on sinänsä korkea, mutta joka ei poikkea niin kuin siitä, mitä meillä normaalistikin on. Yksi asia. Kun taulukot osoittaa, että työttömyys on kuitenkin alentunut, niin osa siitä selittyy sillä, että toimenpiteessä olevien määrä on aika voimakkaasti noussut. Tulee näyttämään kuvan tästä ja se ei takaa sitä, että sitten työllistyminen jatkossa menisi sitten vastaavasti tai työttömyys alenisi vastaavasti, vaan tarvitaan edelleen toimenpiteitä, mutta tarvitaan myöskin työllistymiseen päättyviä toimenpiteitä. Meillä on edessä kuitenkin sellainen tilanne, että noin 10 vuodessa
työikäisten määrä vähenee noin 130 000. Se tarkoittaa pois sitä, että meillä on pois sellaista työvoimaa kokonaistyövoimassa, jolla on niin kuitenkin oleellinen merkitys talouden kasvattamiseen, ja talouden kasvattamisella on sitten taas merkitys sille, mitä täällä on jaettavaa täällä kansantaloudessa. Ja toinen, mikä tähän liittyy tähän tilanteeseen, on se, että palvelutarve alkaa vähitellen kasvaa. Meillä toisaalta tapahtuu rakennemuutosta kansantaloudessa, palveluvaltaiset alat kasvaa ja teollisuuden, vaikka se saattaisi vähän kasvaakin, niin sen työllistämän määrä vähenee. Meillä tapahtui tässä taantumassa se, mitä vähän pelättiinkin, että meillä keskisuuret yritykset, jotka toimii alihankkijoina, niin on lähtenyt lisäämään tuotantoaan, ei Suomessa, mutta muualla Euroopassa. Erityisesti kun Saksan veto on vahva, niin on nähtävissä, että jotkut yritykset ovat Saksassa tai sen ympäristössä avanneet uusia työpaikkoja, joissa teettävät sitten töitä. En niinkään pelkää sitä Kiinan vetoa enää, sieltähän tullaan osittain jo takaisinkin Eurooppaan, mutta tämä, että sitten kun osataan toisaalta hakea asiakkaita isoista yrityksistä Euroopasta, niin myöskin tuotantoa menee vähän sen mukana. Mutta toivotaan, että virta ei ole kovin nopea ja vastaavasti syntyy uutta tuotantoa tänne. Eli kaiken kaikkiaan tämä tilanne on se, että työvoimaa tullaan tarvitsemaan, uutta työvoimaa, jotta talous saadaan pysymään hyvällä kasvu-uralla. Selvää, että tarvitaan sitten vahva muutos. Meillä on suhteellisen hyvä työllisyysaste kansainvälisestikin vertaillen 30 ja 50 välillä olevissa ikäluokissa, sekä miehissä että naisissa. Miehissähän tämä kirpas vähän enemmän tämä taantuma kuin naisissa, että miesten työttömyys nousi enemmän. Mutta sitten erityisesti alle 30-vuotiaissa ja yli 50-vuotiaissa, niin meillä työttömyysaste on alempi sitten verrattuna moniin niin kuin muihin maihin, joihin me saatamme itseämme verrata, Pohjoismaat ja Hollanti ja Saksakin. Nopeammin töihin, selvä, pidempään töissä ja ennen kaikkea vähemmän pitkäaikaistyöttömyyttä. On huolestuttava määrä, joka on ollut kasvava määrä pitkäaikaistyöttömiä ja ongelmana ovat vähemmän koulutetut miehet, joilla työttömyyden kulttuuri alkaa jo nuoruudesta. Tämä on paljon puhuttu asia, se ei ole mikään siis nyt uusi asia, vaan siitä on paljon puhuttu ja te varmaan tiedätte sen varsin hyvin oman kokemuksenne perusteella toimintaympäristössänne. Se on varmaan samaa nuorissa, jota on vaikeaa saada myöskin urheilupiiriin, että paitsi että putoavat sitten työelämästä, jollain lailla koulutuselämästä, niin putoavat myöskin sitten urheilusta ja muuten hyvistä elämäntavoista. Ja en tiedä, voiko tänä päivänä puhua hyvistä elämäntavoista, kun katteli tätä leijonamiehistöä, mutta tämä nyt vaan sivuhuomautus, älkää panko pahaksi. Itsekin kaksi urheilijanuorukaista kasvattaneena, niin totean, että lopulta kaikki päättyy hyvin. Jopa erinomaisesti. Kyllä se urheilu on semmoinen, joka kasvattaa sitten aikuisuutta varten aika kivasti. Tämä porukka eli miehet, ja jos ennaltaehkäisyä ajatellaan, niin nuoret miehet on niin kuin se. Jos nyt sitten haetaan uudelta hallitukselta jotain muutosta siihen, mitä nyt on tehty viime vuosina tai viime aikoina, ei nämä ole helppoja, koska temppuja on koko ajan keksitty lisää. Sanon ihan tarkoituksella temppuja, on siellä hyviäkin toimenpiteitä,
mutta niin kuin tällaiset niin kuin väkisin toteutetut toimenpiteet, joilla ei ole sitten realistista niin kuin mahdollisuutta tuottaa tulosta, niin niitäkin on ehkä meillä ollut niin kuin liikaa. Aina ollaan hyvässä uskossa etukäteen, että onnistutaan ja että tämä muuttaa tilannetta, mutta kyllä sellaiset, jotka sitten todella niin kuin tulosta saa aikaiseksi, ne on aika harvassa ne uudet toimenpiteet. Joka tapauksessa ennaltaehkäisy on se, mihin tähdetään. Silloin uskoisin, että urheiluväellä on merkitystä. Mahdollistajana, tarjoajana sellaisiin väyliin, joissa voidaan työllistyä. Ja sitten toinen asia, mikä on tämä, että kun ollaan toimenpiteissä, niin sieltä pitäisi päästä sitten töihin avoimille markkinoille. Mun kokemukseni, mitä olen katsonut tutkimuspohjalta keskustelemalla alan toimijoiden kanssa sekä oman julkisen sektorin organisaation että sitten yksityisten kanssa, niin on se, että vaikka ihminen pannaan niin kuin tällaisiin työvoimapoliittisiin toimenpiteisiin, sanotaan, että tuki työllistetään kunnalle. Eri asia, jos se pääsee yksityiselle, silloin on yleensä hirveän hyvät mahdollisuudet, mutta se onkin aina tiukka seula niin kuin siitä työttömien porukasta, ja sitä kautta menevät usein helpommin työllistyvät joka tapauksessa. Sen takia myöskin tilastot näyttää hyviltä. Sitten kun ollaan tukitoimenpiteissä esimerkiksi julkisella sektorilla, niin usein niin, että kunnallakin tukityöllistetty, niin ei löydä töitä sen jälkeen, kun se tuitusjakso loppuu. Mutta mä uskon niihin toimijoihin, jotka sanoo, että siihen tarvittaisiin vielä sellainen intensiivinen muutama kuukausi sellaista toimijaa, joka saattaa tällaisen henkilön yhteen yksityisen sektorin työllisten niin kuin työnantajien kanssa ja saa sitä kautta, koska kyllä se 6 kuukauden jakso, saati 12 kuukauden jakso, niin aivan varmasti on tuonut niin kuin työllistymispotentiaalia ihmisille melkoisesti. Mutta siellä työnantajan silmissä ei näytä kovin hyvältä. Ja tämä on se ydin, että se täytyy myydä, markkinoida, saada se työnantajan ilmissä näkymään hyvältä. Ja mä uskon, että myöskin urheilujärjestöjen kautta tuleva niin kuin kanava on erinomainen tähän, että työllistymismahdollisuudet eteenpäinkin ovat sitten hyvät, paitsi sitten urheiluseurassa, niin muuallakin. Ja siinä on kysymys siitä, että urheiluseuralla on myöskin mahdollisuuksia siis omien yhteyksiensä kautta, yhteistyökumppaneidensa kautta, toimia yksityisen sektorin kanssa. Mitä enemmän, sitä parempi. Ja tämä on nyt sellainen yksinkertaistus, että jos on ollut niin kuin henkilö, joka on tullut sitten työllistymään urheiluseuratoiminnan kautta, jos urheiluseuraväki sitten sanoo jollekin, että me ollaan todettu, että tämä on hyvä tyyppi, että jos teillä on tarvetta työvoimasta, niin tässä olisi, ottakaa. Ja tällä tavalla, koska työnantajat itse asiassa työllistää hirvittävän paljon porukkaa sillä lailla, että he saa suosituksia jostain. Joko omilta työnantajiltaan tai sitten muuten tutulta väeltä. Mutta jos tosiaan sanon, muutosta halutaan, niin nämä kaksi on niin kuin tämä mitä pitää tehdä. Ennaltaehkäisyyn kuuluu se, että näiltä nuorilta niin heidät ohjataan kaikissa vaiheissa, jossa he ovat vielä niin kuin yhteiskunnan kanssa tekemisissä kouluvaiheessa tai sen jälkeen, niin ohjataan sitten määrätietoisesti työllistymään tavalla tai toisella, eli löydetään ne kenet työpajat tai muut, joiden kautta tämä tapahtuu. Ja sitten
tällaisissa isommissa irtisanomistilanteissa tai ylipäänsä irtisanomistilanteissa tämä muutosturvamenettely on osoittautunut aika hyväksi, mutta sitä voidaan vielä uskoakseni tehostaa. Katson muutaman kuvan ja nämä on nyt valitettavasti englanninkielisiä, kun tähän hätään ei nopeasti löytynyt suomenkielisiä vastaavia, mutta selostan nopeasti. Tuo alla oleva violetti väri kuvaa pitkäaikaistyöttömiä. Nähdään, että tämän taantuman seurauksena pitkäaikaistyöttömien määrä on lähtenyt lisääntymään. Se seuraava kerros, joka on tuollainen epämääräinen punainen tai punaruskea väri, niin se kertoo siitä joukosta, jolla on ollut osittaista työllistymistä, mutta jolla on viimeisen 2 vuoden aikana ollut vuoden työttömyysjakso kuitenkin olemassa siis. He useimmiten eivät näy virallisissa tilastoissa työttöminä, mutta tämä paljastaa kuitenkin sen, mitä tuolla tapahtuu taustalla. Ja kun nuo kaksi laskee yhteen, niin nähdään tilanteen vaikeus. Vaarallisen paljon on niin kuin päästiin kuitenkin jo tuonne 80 000, nyt ollaan niin kuin reilusti yli 100 000. No sitten tuo keltainen on toimenpiteissä olleiden työllistyminen, eli siinä on työttömät toimenpiteessä olon jälkeen, ja tuo on tasaisen paksu, ja tämä on juuri se, mihin mä viittasin, että jos tuo saataisiin niin kuin ohenemaan, eli saataisiin niistä toimenpiteistä ihmisiä paremmin vielä töihin. Nehän usein kohdistuu toimenpiteet henkilöt, jotka on vaikea työllistää, ja tämä kertoo siitä, mutta kyllä tuosta pitäisi niin kuin saada vielä parempaa tulosta, ja se on sitä tehostamista. Päivijärvi kertoo sitten täällä päivän mittaan lisää tästä. No sitten tässä on henkilöt, jotka on, tuossa on punaisella työttömyysaste, näkyy tuolla vasemmalla punaisella, vasemmalla puolella asteikko, ja sitten on aktiivisessa työvoimapoliittisessa toimenpiteessä olevien määrä. Vaikka rahat on pysynyt suhteellisen samana, on ne tässä vähän lisääntynyt, mutta suhteellisen samana, niin toimenpiteiden määrä on lisääntynyt. Ja tämä johtuu siitä, että on uusia toimenpiteitä, kuten esimerkiksi tämä mahdollisuus opiskella työttömyysturvaa. Ja sitten joitain tällaisia kuntien toimenpiteitä, jotka on suhteellisen halpoja toimenpiteitä, mutta joihin voidaan ottaa sitten enemmän ihmisiä. Mun mielestä on vähän huolestuttavaa, että ruvetaan niin kuin olemaan 4,5% tasolla niin kuin toimenpiteessä olevien määrässä. Se on toki pois sitten tilastollisesta työttömyydestä, mutta tuosta määrästä pitäisi sitten saada ihmisiä töihin. Ei ole vielä niin kuin selvää, miten esimerkiksi tämä opiskelumahdollisuus työttömyysturva, miten se käytännössä tarkoittaa työllistymisen kannalta. Luultavasti on hyvä asia, mutta se on vielä niin kuin jää nähtäväksi, miten se pitkän juoksussa merkitsee. Tässä ehkä niin kuin tämä kuva ja oikeastaan enemmän teillä tässä nyt näkyy sitten ne ongelmat, jotka ovat edessä ja joita seuraavalta hallitukselta halutaan, että se niitä ryhtyy ratkoimaan. On tärkeää, että rahaa riittää toimenpiteisiin, mutta vielä tärkeämpää on se, että niiltä toimenpiteillä saadaan tulosta. Ja siinä on paljon niin kuin tehtävää. Koko porukoilla, myöskin työvoimahallinnolla, kunnilla ja järjestöillä, kolmannen sektorin järjestöillä, joihin yhä enemmän kuitenkin luotan näissä asioissa. Ja toki siellä sitten on myöskin se pieni mahdollisuus, että jos työvoima kysyntä eläköitymisen takia kasvaa, niin yksityinenkin sektori tarvitsee sitten porukkaa, jota heille täältä valmistetaan. Kiitoksia. Onko kysyttävää?